Moi moi! Moi moi! Nyt olisikin sitten vielä Lapin kesä jatkuu ja nyt olisi bonus. Tämä on siis bonusversio tästä pelistä ja tässä oli 5-kertaiset bonusvoitot verrattuna tavalliseen peliin. Käynnistetään ja katsotaan mikä tää on. Pitääkö pelää fonttio edelle? No jaa. Raha on 68,40 ja I'm feeling lucky. Pistetään nyt muutama ainakin eukan patiolla tässä näin. Eli ei täällä ole kuin tämmösiä hippuja vaan, voi tulla vaan pelkkää kivenmöhköä. Okei. Okay. Kultahivuilla tulee rahoja pikkasen. Ja tässä koitetaan saada Jaskaa näin. Ja Emmaa tonne. Yes. Ja nyt sitten, minkä bonuksen haluat valita? No sitä keskeltä. Keskeltä otetaan huudontaa siis. Ja toivottavasti tulee, jos tässä on 5-kertaiset voitot tavalliseen peliin. Se oli mä olisin ottanut ton 12. Ai. No, katsotaan nyt mitä tää antaa. Tää oli volatiliteetiltä 5/5, kun se tavallinen Lapin kesä on 3/5. Tää nyt sit kauheasti jakelee. 18 euroa. No onhan sit ihan hyvä. No mitä ihmettä? Mitäpä mitään jakele. Sitten tuplataan. No ei no tuplata, voitu talteen. Nyt on rahaa 82, pelta johonkin 75 asti, eiks vaan? Sieltä tulee vähän se. Tuo tuplata. Tässä on täti tuplas. Täti tulee. Kato, melkein tuli. Justiisa. Kato, ei se aina tule, se Emma sieltä. Tämä on hämmentävä peli. Tämä on jotenkin samaan aikaan niin kuin supertylsä. Tässä menee kivenmurikoita. Niin. Mutta toisaalta tosi koukuttava. Kato, sieltä nyt se hujahti. Voit sanoa. Hujahti. Ei tässä mun mielestä kannata koittaa tuplata vaan näitä tämmöisiä. Pikkusia, joita tulee sieltä melkein. Ai me mentiin se 7-5 ohi, no ei se nyt haittaa. Mennäänkö se? Nyt se tulee. Nyt se tulee. No ei voi tulla. No ehkä mä otan voitot talteen. Hei! Nyt se alkaa sitten kiusottelemaan. Niinhän se on. Mä otan yhden 40 sentin. Saako tässä 40 sentin? Saa. Nyt se antaa sitten sen. Näin. Voitot talteen ja Yksi pyöritys lisää. Ja sieltä tuli vain Emma. Ehkä me pelataan toista peliä nyt. Joo. Tämä oli nyt tämmönen hämmentävä peli. Pikakokeilu. Olen selvästi ottanut tämän pelin parhaat ominaisuudet niin vaan yhdeksi peliksi. Joo. Jaha, sitten on dynamiittia siellä ja jotenkin näyttää tutulta. Jaha. Mm-hmm. Ollaankin villissä lännessä nyt boksis papukaijojen kanssa. Tässä varmaan saa pistää vähän maltillisemmalla, joo, ehkäpä. Ja ihan sama juoni kuin aiemminkin papukaijapeleissä, että sen värinen papukaija kerää noita pisteitä tossa, ja jos ne osuu lähelle ja liki. Ja tuollisi, ja sitten kassakaappi pikkuhiljaa aukeaa, mutta eipä aukea. Avaimella aukeaa toi papukaija, eikö tuo mikäli korppikotka tuolta. Ja jos olisi vaikka esimerkiksi nyt punainen ja punainen tuossa noissa junaruuduissa, ja se punainen papukaija sitten pääsisi siihen ruutuun, niin sitten se menisi sillain Batman-tyyliin tuonne toiselle puolelle laitaan junalla. Ja toisaan noin popparit nyt, niin ne pääsee tietä pitkin, popparitietä pitkin, kuinka muuten ei. Sitä mä en tiedä, miten se tapahtuu, mutta oho. Joskus niillä tulee tulitaistelua ja kaikki alkaa räiskimään toisiaan. Ja
Tässä on taas tämmöinen, tässä tapahtuu niin paljon, että... Niin. Mistä noin hevosen kengät nostaa noita... näitten arvoa. Joo, mutta mistä toi kassakaappi kertyy? Noista tommosista bonus-symboleista. Sehän on ihan kuin niinku ennen vanhaankin. Ei, kun niin sieltä tulee noi sarvet. Ei, siis jos ottaa minkä tahansa muun kuin tommosen bonus-symbolin, niin se kasvaa. Siis tämmösen spesiaalin. Joo. On paljon tapahtu kai. Oho. Oho. Hei. Ja sitten viimeinen jäi tietenkin saamatta vai? Joo, sitä se ei ottanut. Ei! Minä haluan bonukseen. No niin, minäkin. Ja sit joskus siellä on semmoinen superbonus. Älä kysy. Tää haluais pois häkistä. Mä luulen, että se mahtuu. Se oli avain taas. Mä luulen, että se mahtuisi noitten kalterien välistä, jos se oikein koittaisi. Se huistelee silloin vaan, kun tulee avaintaulu. Näköjään. Tää kiusaa tää peli. Niin se tekee. No nyt. Vaihtakaa nyt. Ei, näin. Nyt alkaa tappelu. Jaha. Yes. Yes, jatkuu. Jotta hakee sen bonuksen. Hei, saadaan kassakaappi auki. Kultaa, timantteja. Jatkuu. Totta on siniset, totta on punaiset. Sieltä olisi tullut avain. Olisi ollut superbonuskin siellä yksi. Jaha, tynyä. Boksis. Junailemaan ei ole päästy vielä. Anna nyt. Ei, ei kato. Nyt tuli suunta päähine. Tässä tapahtui niin hirveästi tässä. Se ei pysy niin. Jaha. Nyt tulee tulitaistelu ihan saleen. Taas toi violetti otti hatkat. Ja sit, kato! Otti bonuksen. Hei, nyt se otti lukona. Mitä tää tekee? Se tekee ihan mitä vaan. Oho. Kaksintaistelu. Oi, onko se nyt hyvä vai huono? Kato, kerää sen pitäisi varmaan voittaa jonkun noiden linnuista, että sen saa sen voiton. Ai sen palkinnon, joo, se siis palkki on. Kato, nyt saatiin melkein 250. Yeah. Elämänä tai kuolleena, mieluummin kuolleena. Mitäs nyt sitten tapahtuu? No ei auta mitään. Semmonen oli se. Tuli sään 5.30. Tuli. Hyvä. Jatkuu. Bonus. Ei, me päästään bonukseen. Yes. 60 sentin vanoksella, mutta silti. Yes. Nähän nyt tapahtuu. Aloitetaan. Tuli yö. Ei auta mitään. No tuleepa huonoja nyt.
Ei mitään. Oi, näetkö sä oikeasti, että tätä ei niin anna, antaa päästää bonuksia nyt sitten? Mm. Niin voi käydä. No toinen taitaa ottaa tuon avaimen tuolta. No se tulee nyt sitten syömään kaikkea. Joo. Ja sitten vähän juopotellaan. Ei huovaa. Siellä on 19 euroa. Joo, kiitos. Voita, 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 voita. Ei voittanut. Voita, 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 voita. Kato, se voitti sen. Yes. Hyvä. No niin. Tää jatkuuko sitä nyt vielä? Joo, voisi vähän jatkua, kun tuottaa tuon vihreä ja noin ottaa noin. No niin, 22, 71. Meillä on nyt sataneet rahaa. Sataneet rahaa. Pelataanko me tätä vielä vähän? Pelataan sataseen. Oo. Tää näyttää olevan nyt tota... Anto päälle. Yhdeksän kuusi, pelataan niin, sataseen. Niin, sataseen sai pelata vai? Pelataan sen sataseen. No ei, mä ettei palata sataseen asti. Nyt vähän vielä, kun tää nyt tuntuu olevan lämpöinen. No. Eikö se ole hyvä, se ottaa se bonus? Taisi ottaa noin. Joo, joo, joo. Tää alkoi imu vai? Aina se alkaa. Oliko sulla monta peliä vielä plakkarissa? Ei, tän nämä kaksi. Aha. Olisi se yksi vielä. Voidaan me sitä vielä pelata, jos haluat. Mä yhden painon. Eikö, jos mä tulisin, mä laitan 105. Ei halunnut vaihtaa. Mutta eihän edes yritä vaihtaa, jos... Niin joo. No niin. Ehkä me voidaan sitä yhtäkin vielä pelata. Sekin on muuten jatko-osa. Tämäkin on Elkin peli ja... Yknus kolmonen, eli... Joutsen. Onks mä tällä kertaa edelleen se satanen raja? On. Pidetään sen semmoisena. Mistä saa panosta vai tuolta? Mä otan sen tätä 40 panoksia. Sen hassut panokset. Niin oli. Joo, ja tässä piti saada se symboli tonne vasempaan laitaan. Jos se nyt tulisi tohon noin toi siipisymboli, mutta... Vähän hiljasta on. Ai vähän. Ei ole myös leijonaa. Eikä heppaa. Ei kävi. Kato. Nyt tuli kotkat. Neljä senttiä. Mitä tehdään sillä kaikilla rahalla? Vihreitä. Ei. Tässä on aika nopea pelikierros. Mitä toi tommonen meinas tuo? Nyt tulee punaista paljon. Kato. Kotkaa tuli. Hyvä. Pimpeli bom. Noin, sinistä. Kato. Hepa tuli sieltä.
Hyvä ketju. Aha, kato, se on tommosikin. 5 euroa. Se on niin paljon nyt, jotta niin. Näitä, että tässä ei niinku... Enää hahmota. Hahmota, että mitä kaikkea siellä on. Eikä noita vihreitä tai muita nyt tuolla ole. Näin. Se silloin, kun se menee tuolla ylhäällä, tuolla taustalla, niin silloin sitä hehkuttaa. Tota. Oh, ei. Wildia tuli, mutta ei auta. Väärä rivi. Kyllä sen hepoilla kiusottelee koko. Joo, oi mitkä kotkat siellä. Tähän ei sitä kyknossymbolia tullut nyt kyllä yhtään. Nyt on punaista. Punaista. Ja vihreitä. Nyt tuli kotkat. Annapa nyt sinistä sitten sieltä. No, kato. Siniset menee, tyhjäksi tulee. Oi. Nyt on vihreitä. Välillä tippuu vähän tuon hepot. Nyt se kyknussymboli tuli tonne. Ai jo. Mene laitaan, et voi mennä laitaan. Ei kato, onpas. On siinä 3. Katsoi kotkat. Kotkat tulee nyt punasta siihen, kiitos. Nyt se pitää. Ei. Ei se tipu. Välillä ei aina niin. Mene ihan. Just niin väärinpäin kuin piti. Mm-hmm. Nyt se kyknus olisi se, mutta ei ole mitään saumaa. Auta. Ei saumaa. Ootteko muuten kattonut olympialaisia? Joo, olympialaisia on. Me ollaan jotain katsottu. Pikamatkat kiinnostaa eniten. Me ollaan katsottu jotain hassuja lajeja. Tai no, hassuja ja hassuja, outoja. Siinä se nyt olisi sitten. Mä vaihan vielä 20 senttiä, jos täällä on. Yksi pyöritys. Yksi vielä. Ja se ei anta mitä. Juu, tämmöset pelit nyt oli sitten täällä ja ensi viikolla lisää. Joo, sano, jos haluatte näitä pelejä nähdä enemmän kuin toinen kerta lisää. Joo, vähän jäi makoon, että olisi voinut enemmänkin voittaa. Ai, enemmänkin voittaa. Mitä me saatiin? 35 euroa jäätiin voitolla. Kyllä. Silleen reilu vähän. Satasesta on hyvä jatkaa nyt tälleen näin sitten, joo, kun syksy saapuu. Niin, ikävä kyllä. Jouluna on alle 1,5 vuotta aikaa. Joo. Tuota, keskiviikkoisin me ramputellaan arpoja. Jees, ja ensi perjantaina pelaillaan taas. Tuu mukaan. Ja nyt hyvää viikonloppua. Moi moi! Moi!